Pesee kikaat minuutin sinne. Ja kuvamateriaaliahan löytyy. Kaveri ei puhu pelkkää paskaa. Mä en puhu paskaa tossa. Reunata rusket ja pittu keskellä juomakelpoista. Kuulin, menin vessaan, niin kuuluu vaan kun Tiitinen nauraa yksin. Se on miettinyt, että vittu kun nauraa. On näkö hauskoja reissuja. Kuopio on miehillä hauskaa jopa paskaa. Kakkahumori on aina parasta. No niin, joo, kaveri piereskelee, että piti työntää matkaa pääolusikku, kun ei pystynyt elämään. Meillä oli vähän sama hauki. Viikko teeksi tupsuja. Nahkapenkkiä. Mulla on mennyt, kun niitä oli aika lähellä, että meni nahkapenkkiin, tuli semmonen rekka kuskin paastu, tälleen syttyi koko ajan. Rekee pampulat jäi vaan pyörimään.